Se on tiistai ja toinen päivä heinäkuuta ja kello 22.38. Jukki on täällä Kymenlaaksossa soutelemassa kuhaa ja haukea, niin kuin kuvasta näkyy. Mut hei, mulla on ikiomat aerot 2.0. Kävin hakemassa Salpakankaalta Hollolasta Päijänin tehtaalta. Ja pääsin samalla tehdaskierrokselle. Kiitos vaan isäntäväelle. Oli todella kiva keskustella soutuveneistä ja soutamisesta ja airoista. Ja annoin pari kehitysvinkkiä, jotka sitten korvahöröllä kuunneltiin. Ne vinkithän olivat sellaiset, että täällä pohjassa olevaan uraan, niin tänne voisi laittaa hyvin ton köysipidikkeen tai narupidikkeen, että tuossa talvella, etenkin talvella koskisoudussa sitten, niin ei ole sitä vaaraa, että jos airot putoo veteen siinä sählätessä, niin sen saa sitten varmistettua, että se pysyy kyydissä. Toinen kehitysidea oli laittaa tuohon airoon näin vapateline, niin kuin jotkut valveutuneemmat teistä on nähnyt mun videoita, jossa on puuairossa vapateline, ja sehän on hyvin ottava. Sellaiset meinasin kyllä vielä tähän jotenkin rakennan. Mulla on siis parikin ensin mä kokeilin tässä pohjassa sitä, se ei toimi. Ja sitten kokeilin nippusiteellä tähän päälle ja ei toiminut sekään, että täytyy vielä viritellä. Mutta miellyttävämpi omaan käteen on tämä Ote-mallin kahva kuin se eilen testaamani Tunto kahva. Ja nämä aerothan on nyt sitten 2.0 versiot, eli näissä on arrosterinen tuo hankaintappi. Ja näissä on myös palautin, eli täällä on sellainen kumi täällä hankaimen alla. Edelleen näillä meinaa soutaa vähän liian kovaa. Täytyy tuosta luotaimista katella, että nopeutta, että opetella tätä. Ja tuossa päivällä oli tuulta semmoinen 4 metriä sekunnissa, niin silloin tuli vastatuuleen kyllä tosi vaivattomasti tässä järvellä. Ei voi kuin kehua hankintaa. Tiedä sitten, pitäisikö hommata toiset samanlaiset tuossa sitten molemmissa kohteissa, missä mä yleensä kalastan, niin ikiomat hyvät airot. Ei muuta kuin suosittelen.